tehtiin ennakkoon vastauksia ennakkokyselyyn, jossa kartoitettiin vähän ihmisten mielipiteitä ja näkemyksiä tämän brunssin teemoista. Vastauksia tuli aika vähän, mutta kumminkin sen verran kattavia, että niissä sai oikein hyvin määritetty se, että mistä täällä brunssilla oikein puhutaan. Osallisuushan on semmoinen termi, että siitä kun lähdetään puhumaan, niin kannattaa aina määritellä se, että mitä sillä osallisuudella tarkoitetaan. Osallisuus on vähän semmoinen hämärä termi, se on käytetty monessa eri kontekstissa ja sillä tarkoittaa aina pikkasen eri asiaa. Eli semmoisia ihan perustavanlaatuisia asioita osallisuudessa on se, että se tarkoittaa jäsenyyttä ja olla osa jotakin. Ja toisaalta tämä kokemus siitä osallisuudesta on se kaikkein olennaisin, mitä se osallistuja itse siitä saa. Vaikuttaminen on myös semmoinen termi, mikä nousee hyvin usein osallisuuden kanssa esille. Ja vaikuttaminen, jos mikä itseni mielestä on semmoinen, mikä antaa sellaista voimaantumisen kokemusta ja kokemusta osallisuudesta. Mutta siinä ei aina tarvitse olla vaikuttaminen, joka sen tunteen antaa. Osallisuus on myös valtaa ja vastuuta sekä vuorovaikutusta yksilön ja sen yhteisön välillä, jonka toimintaan osallistuu. Osallisuustoiminta taas vastausten perusteella on osallistumisen ja aktiivisen osallistumisen edistämistä. Ja tämmöisen osallisuus on osallistumisen mahdollistamista. Osallistumistoiminta on myös yhdessä tekemistä asian ajamiseksi ja parantamiseksi. Ja sitten se on myös mahdollisuuksien luomista osallistumiselle. Sitten kaksi muuta teemaa, jotka nousi vahvasti esille tuota ennakkokyselyn vastauksista. Eli mihin verkkoa voidaan hyödyntää? Erityisesti tiedon hankkimiseen, esimerkiksi erilaisen kyselyiden avulla, ja sen saatavuuden parantamiseen ja sen jakamiseen. Nyt varmaan nousee kysymys, että miten tämä liittyy osallisuuteen. No, se liittyy osallisuuteen sillä tavalla, että esimerkiksi jos puhutaan vaikuttamisesta, itsehän olen tehnyt opinnäytetyön nuorisovaltuuston perustamisen Jyväskylässä, ja yksi tämän opinnäytetyön pääasiallisista tuloksista oli se, että nuoret on kyllä kiinnostunut vaikuttamisesta, mutta se tiedottaminen näistä osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksista ei ole ihan kunnossa, ainakaan Jyväskylässä ollut silloin 2008-2009, kun sen tein. Ja verkkoa voidaan myös käyttää osallistumiskynnyksen madaltamisessa ja tukena reaaliasiassa tapahtuvalle osallistumiselle. Ja suora lainaus vastauksista kuuluu näin, että mielestäni verkko voi toimia hyvänä tukena osallisuustoiminnassa, mutta sillä ei korvata reaaliasiassa tapahtuvaa osallistumista. Toisaalta verkko on ihan tämän matalan kynnyksensä ansiosta hyvä tapa virittää keskustelua. Ja millaisia haasteita sitten verkon käyttöön liittyy? Yksi, missä yleensä nuoriso-ohjelma menee sormi suuhun, on se, että ei oikein tiedetä, että missä nuoret kokoontuu verkossa. Millaisia eri välineitä pitäisi käyttää nuorten tavoittamiseen? Eli oikein jo olemassa olevien kanavien löytäminen. Verkossahan tulee taas tietysti se haaste, että nämä trendit muuttuu hyvin nopeasti. Ei osata sanoa, että mikä tulee olemaan seuraava Facebook ja milloin se tulee vai tuleeko sitä. Haasteena on ollut myös tiedon tai osaamisen puute kuntasektorilla ja byrokratia, mikä yleensä hidastaa tai vaikeuttaa osallistumista. Konkreettisena esimerkkinä se, kun Verke osallistui NHL-peliliigan striimaamiseen, niin siitä taisi jäädä osallistujat, jos toinenkin pois sen takia, että kuntien palomuurit on sellaisia, ettei niillä oikeastaan voi pelata niillä verkkoyhteyksillä. Ja yksi haaste on, mitä ihmiset on kokenut, on verkon nopea tempoisuus. Mutta toisaalta voisiko se olla myös mahdollisuus? Tämmöinen tuli mulla itselläni mieleen. Ja se jonkin verran nousi myös noissa vastauksissa esille.